Tervetuloa mukaan Tutohokin pregameen. Tällä kertaa meillä on vähän poikkeuksellisesti kolme pelaajaa haastattelussa, kun grillattavaksi pääsevät Anssi Virkki, Matias Lehtonen sekä keväällä kulttipelaajan asemaan noussut Niko Ahoniemi. Paketoidaan jätkien kanssa ensin toi puolivälierisärä Kiekko Vantaalta vastaan ja suunnataan sen jälkeen katseet jo perjantaina alkaviin välieriin. Mennään katsomaan, mitä jätkät on sanottavana. Puolivälierävaiheessa Tuto kaato K-Vantaan otteluvoiton 4-1 ja vaikka noi matsit oli maallisesti aika tasaisia, niin Tuto taisi kuitenkin jonkun verran pelillisesti olla siinä sarjassa edellä. No joo, kyllä. Missä asiassa siinä niinku eniten oltiin edellä? Kyllä me oltiin viisikkotasolla paljon parempi joukkue, että pystyttiin rullaamaan 4 ketjulla läpi kaikkien otteluiden ja sitten oltiin myös erikoistilanne pelaamisessa oltiin aika vahvoja. Niin kuin Anssi tuossa sanoi, niin laajalla rintamalla tuli onnistumisia, että peräti 10 eri pelaajaa pystyi maaleja tekemään tuossa Vantaa-sarjassa, niin kuin iso asia sanoi, että heti kärkeen saatiin noin isolle massalle onnistumisia? No totta kai se on joka jätkällä itse luottamuksen kannalta tosi tärkeää, mutta niin, sitä kautta se ottaa joukkoja. Niin, edellisestä pelistä on nyt jo jonkun verran aikaa ja tässä on aika pitkä lepo teillä ollut alla ja vielä on pari päivää seuraavaan matsiin, niin miten tämä lepoaika on nyt käytetty hyödyksi tässä? No kukin varmaan parhaansa mukaan, että joku pelaa plekkaria vähän enemmän kuin toiset, että. Mutta varmaan tai kaikki luultavasti ottanut ihan hyvät yöunet tuohon alle ja syönyt hyvin, niin energiat on taas täynnä. Niin, sulla on se pitkä historia, olet Savonlinnasta, olet siellä Sapkossakin pelannut, niin millaisia fiiliksiä sä herättää, että just Sapko tulee välierävaiheessa vastaan? Kyllä tätä monta vuotta odotettu, että pääsee kamppailemaan niitä vastaan oikeita pelejäkin. Että siitä on hetki vierähtänyt, kun talvisodassa on pelannut playoffeja, siinä on D-tiimi vasta joskus 2010 varmaan, tai mitä mahtoi olla vuosiluku, mutta niin. Nyt vastustajan joukkueessa ja aika mielinkielin lähdetään sarjaa kohtaamaan. Niin, sulla on vähän Anssi tuorempaa kokemusta vielä tuolta Savonlinnasta viime kaudelta, niin millaista peliä Sapko pelaa? No joo, hyökkäys voittoista peliä, että kovin iskee vastaan, että ei perus mitä ne on pelannut koko ajan pari vuoden aikaa. Niin, sulla ei ole kokemusta Sapkosta eikä Savonlinnasta sen kummemmin, mutta joukkuejohtaja Jussi Lehtosen sanoi, että kansansuosikki nykyään, niin mitkä ne on ne lääkkeet, millä Tutonen 4 voittoa tuosta kairaa ja jatketaan matkaa finaaleihin? No eiköhän lähde samoilla kuin K-Vantaa-otteluihin, että ainakin omalla kohdalla niin kovaa peliä ja räksytystä, niin eiköhän sillä saada Sapkon päänuri. Jes, ei mitään. Kiitos haastattelussa ja tsemppi välierä. Kiitos. Näillä ajatuksilla siis kohti välieriä. Välierä-sarja alkaa perjantaina Savonlinnasta ja ensimmäinen kotiottelu pelataan täällä Marli-areenalla jo lauantaina. Ottelu alkaa poikkeuksellisesti vasta kello 19.00 ja edullisimmat ennakkoliput matsiin voit hankkia osoitteesta www.lippu.fi. Kannattaa muuten tulla ajoissa paikalle lauantaina, sillä silloin jäätään ensimmäisenä paikalle saapuville kastelukannuja. Nähdään hallilla. Maalataan taas kaupungin värikkäintä lätkää. Voitetaan ja nyt päätyyn asti me mennään.